Tänään tehdään tällainen vegaaninen välipala, eli proteiinipitoinen chia-vanukas, joka valmistuu ihan käden käänteessä, ja mä teenkin sitä itse aika lailla harva se päivä. Mä oon aloittanut tämän valmistuksen liottavalla näitä chia-siemeniä. Näistä tosiaan kun tekee tällaisen hyvän geelin, niin saa kivan pohjan ja kaikki ne chia-ravinteet imeytyy sitten paremmin, ja se on vatsalle paljon parempi vaihtoehto. Chia itsessään on jo tosi hyvä kasviproteiinin lähde, mutta tähän mä oon sitten vielä tehnyt tällaisen sekoituksen riisi- ja herneproteiinista, joka tekee siihen sitten sellaisen tosi tasapainoisen aminohappokoostumuksen sekä myös erittäin täyteläisen maun. Tää on vaniljalla makeutettua, tää proteiinijauhe tosiaan aidolla vaniljalla, eli ei mitään keinotekoisia aromeita. Ja lopuksi mä laitan tänne sitten vielä pikkasen raakkaakaan jauhetta, joka tuo sinne lisää hyvää makua ja tietysti paljon ravinteita. Halutessaan nämä raaka-aineet voi myös vaan sekoittaa keskenään, mutta blendaamalla sä saat chia-siementen rakenteen rikottua ja silloin ensinnäkin koostumuksesta tulee tasaisempi, mutta myös sitten noi chia-siemenen ravinteet imeytyy paremmin. Ja sitten vanukas on valmis. Voit lisätä sen tai kaataa sen kulhoon ja laittaa siihen sitten vielä päälle haluamasi herkkuja tuomaan sitten kivaa purupintaa.